Eli Lakko on täällä taas, ja nyt olisi testissä tällainen savukala, ja kala on lohi. Ja niin, katsotaas nyt. Siinä on mukava ruskea pinta, niin, ja herkullinen näköinen. Ja otetaan tosta nyt palaa irti, ja tsekata, ettei ole ruodot. Joo, ei, aika hyvä. Tää on ihan hyvä, savun maku tulee hyvin esille ja suolaa tässä on ehkä pikkasen liikaa, mut muuten tää on ihan tosi hyvä ja mun arvo sanoo 4/5.